up here in the floor. There is the dividing of these two girls. You know, I am Kaden, Peter, and Erkaneminen. Because the two of them said exactly the same thing. Ja kaksi sanovat tarkalleen samat sanat. You find it there in verse 10. Jakeessa 10. They both said to Naomi. Molemmat sanoivat Naomille. Surely we will return with you unto your people. Me seuraamme sinua sinun kansasi luo. Well, as I said to you last night, friends. Niin kuin sanoin eilen illalla. That will be shown. Tämä tulee vielä käymään ilmi. Either it's genuine or it's false. Onko se aitoa vai epäaitoa? You can hear an echo, can't you? Voit kuulla aivan kuin kaiun, eikö niin? Coming from the time when the Lord spoke to his disciples. Se tulee siitä ajasta, jolloin Jeesus puhui opetuslapsilleen. And he spoke about his death. Hän puhui kuolemastaan. You remember Peter said. Muistat, että Pietari sanoi. Everybody denies you. I won't deny. Vaikka kaikki sinut kieltäisivät, minä en ainakaan. Even if I have to die for you, I'll die for you. Vaikka minun tarvitsisi kuolla sinun puolestasi. And then one scripture writer says. Ja sitten eräs Raamatun kirjoittaja sanoo. So said all of them. Niin he kaikki sanoivat. So it wasn't just Peter that made a mess of things. Ei siis vain Pietari, joka pani asiat sekaisin. They all said it. He kaikki sanoivat niin. And you know, these words spoken in the heat of emotion. Ja nämä sanat, jotka puhutaan tunteen kuumuudesta. Are very good, they sound good. Ne ovat hyviä, ne kuulostavat hyviltä. But the Lord doesn't take much notice of them. Mutta ei Herra niihin paljon huomiota kiinnitä. Because he knows what's in the heart of people. Sillä hän tietää, mitä kansan sydämessä on. And God hasn't chosen blessings to reveal the heart. Ja Jumala ei ole valinnut siunauksia välineeksi sydämen paljastamiseen. It's the cross that reveals the heart. Vaan risti paljastaa sydämen. You find the Lord Jesus moving along in his ministry. Havaitset, mitenkä Herra Jeesus vaeltaa tehtävässä. Thousands of followers. Tuhansia seuraajia. As they come near the cross. Mutta kun tullaan ristin lähelle, they began to disappear. Ne seuraajat alkavat kadota. And even the 12. Jopa ne 12. When it got to the cross. Kun tultiin ristille. What is really in the heart of Peter? Mitä on todella Pietarin sydämessä? He'll deny the Lord 3 times. Hän kieltää Herran 3 kertaa. What's really in the heart of Judas Iscariot? Mitä on todella Juudas Iskariotin sydämessä? And remember about these men. Muista näitä miehiä. At one time the Lord shared his power with them. Määrätyssä vaiheessa Herra antoi heille voimaansa. Under the power of his anointing. Hänen voitelunsa voiman alla. He let them go out and preach and do miracles. Hän salli heidän lähteä ja saarnata ja tehdä ihmeitä. So that they were handling the things of the kingdom. Niin, että he pitivät näin aivan kuin käsissään valtakunnan asioita. True, they weren't born again yet. Totta kyllä, he eivät vielä olleet uudesti syntyneitä. But what a lesson for our human heart. Mutta mikä läksy meidän ihmissydämille. Doesn't it convince you forever, friend? Eikö tämä lopullisesti saa vakuuttuneeksi meidät? The human heart can't reach to us. Että ihmisen sydän ei voi tähän yltää. No matter how hot the emotion. Vaikka kuinka kuumana tunteet olisivat. No matter how strong the will. Ja vaikka kuinka voimakas olisi tahto. You see, the will and the emotion don't belong to the heart. Eli tahto ja tunteet don't fit it, no. Eivät kuulu siis henkeen. They belong to the soul. Ne kuuluvat sinne sielun alueelle. And it's the spirit that has to get through with God. Ja sielun täytyy tässä suhteessa päästä läpi Jumalan edessä. And that's why God always brings the cross. Sen tähden Jumala tuo aina kuvaan ristin. Now not in a superstitious way, please. Mutta ei tietenkään taikauskoisessa merkityksessä. I've never liked the way people hang crosses around their necks. Minä en koskaan ole pitänyt siitä tavasta, miten ihmiset pitävät ristejä kaulassaan. It's Christian idolatry. Se on kristillistä epäjumalan palvelusta. I'm sorry if I offend anybody. Valitan, jos loukkaan jotakuta. But I'm rather glad if I do. Mutta olen kuitenkin iloinen, jos teen niin. Because these are not things for Christians to play with. Sillä nämä eivät ole asioita, joiden kanssa kristittyjen pitäisi leikitellä. God brings a cross. Jumala tuo risti. Here's a young lady. Tässä on nuori nainen. And she'll love the Lord. Ja hän rakastaa Herraa. And she'll follow the Lord to the end of her day. Ja hän on seuraava Herraa aivan viimeiseen päiväänsä. But then comes the cross. Mutta sitten tuleekin risti. He meets an unconverted boy. Ehkäpä hän kohtaa uskomattoman pojan. Or some other cross. Tai jonkun muun riski. Which he has to decide. Jos hän joutuu ratkaisemaan. Do I follow the Lord now or do I follow him? Seuraanko Herraa vai seuraanko häntä? And that's what's going to really reveal the truth. Ja tämä todella paljastaa sydämen tositilan. Well, this is what we see here. Se me näemme tässäkin. Naomi said verse 11. Naomi sanoi jakeessa 11. Then again, my daughters, why do you want to go with me? Kääntykää takaisin tyttäreni, niin miksi te lähtisitte minun kanssani? There's no personal gain for you.
teillä ole mitään henkilökohtaista voittoa tässä. If you go with me. Jos tulette minun kanssani. There are no more sons in my womb. Ei minä voi enää poikia saada. They can be your husband. Teille miehiksi. Turn again, my daughter. Kääntykää takaisin, tyttäreni. Go your way. Menkää omaa tietänne. I'm too old to have a husband. Minä olen liian vanha menemään naimisiin. And if I should say, I've got hope. Jos sanoisin, että minulla on vielä toivoa. If I had a husband even tonight in Belton. Ja vaikka saisin tänään miehen ja alkaisin odottaa lasta. Could you really wait until they were grown up? Voisitko te odottaa todella, kunnes pojat olisivat kasvaneet? Would you really wait for them to become your husband? Odottaisitteko, kunnes niistä tulisi teille miehet? No, my daughter. Ei, tyttäreni. It grieves me very much for your sake. Minä olen hyvin murheessani teidän tähtenne. The hand of the Lord has gone out against me. Sillä Herran käsi on minua vastaan. Now you know this is a tremendous crisis, isn't it? Tämä on valtava kriisi, eikö niin? Because really this is what the cross is saying. Koska todella tämän risti sanoo. And when you come to the cross. Ja kun tullaan ristille. What is there for Jesus to offer? Mitä Jeesus siellä tarjoaa? Got no more followers? Ei ole enää seuraajia. Where's this kingdom? Missä on valtakunta? Where's the following? Missä on seuraaminen? Where's the acceptance by the people? Missä on kansan hyväksyminen? Where is there even acceptance by God? Missä on edes Jumalan hyväksyminen? Because even God the Father turned against him. Koska Isä Jumalakin oli kääntynyt häntä vastaan. When he came to the cross. Kun hän tuli ristille. The Father had to do it because of our sin. Isän täytyy tehdä näin meidän syntiemme tähden. Humanly speaking, friend. Inhimillisesti puhuen. Jesus at the cross offers nothing. Jeesus ristillä ei tarjoa mitään. And Jesus never gives us a shortcut into the kingdom through Pentecost. Eikä Jeesus anna koskaan meille mitään oikotietä valtakuntaan esimerkiksi helluntain kautta. It never comes that way. Eikä koskaan tapahdu sitä kautta. It's always via the cross. Se on aina ristin kautta. That's why the Lord said to were teaching one day. Sen tähden Herra sanoi eräänä päivänä opettaja. It's harder for a rich man to enter heaven. Rikkaan on vaikeampi astua päästä taivaaseen. Than for a camel to go through the eye of a needle. Kuin kamelin käydä neulan silmän läpi. And of course, you know what that means. Tietysti tiedät, mitä tämä tarkoittaa. Where you have the great city wall. Kun oli suuret kaupungin muurit siellä. There was the gate. Ja oli siellä pääportti. And the gate was open all day. Joka oli auki koko päivän. The people went in and out. Kansa kulki sisään ja ulos. But when the sun went down, they closed the gate. Mutta kun aurinko laski, niin portti suljettiin. Eikä sitä avattu. Because they didn't know who enemies were. Koska eivät tienneet, ketkä olisivat vihollisia. But what there was, that the side was a small gate. Mutta vierellä oli pikkuportti. It was just big enough for a man to get through. Tarpeeksi iso portti, että mies pääsi siitä sisään. And if a rich merchant came home. Ja rikas kauppias tuli kotiin. After sunset. Auringon laskun jälkeen. And he brought his camel with him. Toi mukanaan kamelinsa. That gate was just big enough. Niin tuo portti oli juuri sen kokoinen. For the camel to get through. Että kamelikin pääsi siitä sisään. If two things happened to the camel. Jos kaksi asiaa toteutettiin. One was they had to take everything off the camel. Ensiksi kaikki kuorma piti ottaa pois kamelin päältä. Could he get through with a load on? Ei se kuorma päällä mahtunut siitä. And the second thing is. Ja toinen asia. The camel had to get down on his knees. Kamelin piti käydä polvilleen. And just shuffle through. Ja sillä tavalla tunkeutua siitä läpi. Kyllä. Easier for a camel to get through the eye of a needle. On helpompi kamelin päästä neulan silmästä läpi. This was called the neolamin. Tätä nimitettiin neulan silmäksi. Kyllä. And the camel could just get through. Ja kameli juuri ja juuri pääsi siitä läpi. I'm glad I have a good interpreter with this name. Olen iloinen, että minulla on sellainen tulkki, jolla on tämmöinen nimi. Just to remind you. Muistuttaakseni vain teitä. Kamelikin pääsee siitä helpommin sisään kuin rikas. Alleluia. You see, a rich man. Rikas mies, katso. Hän joutuu riisumaan kaiken. If he trusts in his riches, jos hän luottaa rikkauksiinsa, he'll never get into the kingdom. Hän ei pääse valtakuntaan. Gotta come up. Sen täytyy tulla kaikki riisutuksi. Well, that's true for everybody, of course. Ja se on tietysti totta jokaisen kohdalta. That's why it's so easy for the poor to get into the kingdom. Sen tähden köyhän on niin paljon helpompi päästä sisälle. Because there's not very much to have to lose. Koska ei ole paljon menetettävää. Remember
Muistat, kun Herra puhui opetuslapseudesta. If you renounce everything you have. Eli hylkää kaikkia, mitä sinulla on. Then how many of us have done this then? Kuinka moni meistä on tehnyt näin? Well, yes, I become a Christian. No, kyllä minä olen tullut kristityksi. And 1/10 for the Lord. Ja 10% Herralle. But 9/10. Mutta 90% I see, that's not what the Lord said. Näin ei Herra kuitenkaan sanonut. He said, you can't be my disciple. Hän sanoi, ette voi olla minun opetuslapsiani. Unless 10/10 belongs to me. Ellei 10/10 kuulu minulle. He said, what do I have? Mitä sinulla sitten on? Nothing. Ei mitään. Nothing? Ei mitään. Well, he may let you control things. Hän saattaa jättää sinun hallintaasi asioita. He may let us be the steward of certain things. Hän saattaa antaa minä olla talouden hoitajina määrätyissä asioissa. But learn to be stewards under his obedience. Mutta vain talouden hoitajia kuuliaisena hänelle. Oh, let's make no mistake. Älkäämme erehtykö, ystävät. When we come to the cross. Kun tulemme ristille. There's nothing humanly attractive. Siinä ei ole mitään inhimillisesti viehättävää tai houkuttelevaa. This is what Isaiah saw so clearly. Tämän Jesaja näki niin selvästi. When he writes that great 53rd chapter. Hän kirjoittaa tuon suuren luvun 53. Verse 3, he's despised and rejected of men. Hän sanoi jakeessa 3, hän on ihmisten hylkäämä ja halveksi. Verse 2, he has no form or comeliness. Jae 2, että hän on hänessä ollut mitään muotoa eikä viehätystä. When we see him, there's no beauty that we should desire him. Kun me katselimme, niin hänessä ei ollut mitään kauneutta eikä muotoa, olisimme mielistyneet. There's nothing attractive about Jesus. Ei mitään viehättävää Jeesuksessa ristillä. They turn away from him. He kääntyvät pois hänestä. Except one kind of person. Paitsi yhdenlaatuinen ihmistä. The person who genuinely wants to get right with God. Sellainen, joka aidolla tavalla haluaa tulla oikeaan Jumalan suhteeseen. He looks at the cross. Hän katsoo ristille. He sees nothing to attract him. Eikä näe mitään, mikä häntä houkuttelisi. Except one thing. Paitsi yksi asia. He recognizes, there is my sin offering. Hän havaitsee, siinä on minun syntiuhrini. And then that ugly sight is transformed to one of exquisite beauty. Ja silloin tuo ruma näky muuttuu aivan ainutlaatuiseksi kauneudeksi. So this really is normal Christianity here in Ruth chapter 1. Tämä todellisuudessa on normaalia kristillisyyttä Ruutin kirjan ensimmäisessä luvussa. You want to follow me? Miksi tahdot minua seurata? There's no personal gain. Ei tässä ole mitään henkilökohtaista hyötyä saatavissa. The same sort of thing came to Jeremiah's servant. Samankaltainen asia tuli Jeremian palvelijalle. I don't know if I can just find that very short chapter. En tiedä, löydänkö tuon hyvin lyhyen luvun. But Jeremiah had a servant by the name of Baruch. Mutta Jeremia oli palvelija nimeltä Baruch. And he was doing fine as Jeremiah. Ja hän näytti selviytyvän hienosti Jeremian palvelijana. Thank you. And it's here in chapter 45. Ja täällä luvussa 45 voimme lukea. And the word of the Jeremiah spoke to Baruch. Ja sitten Jeremia puhui muutamia sanoja nimenomaan Baruchille. You see, the word Baruch means blessed. Tämä Baruch tarkoittaa samaa kuin siunattu. And he's the son of Neriah. Ja hän on Neerian poika. And Neriah means Jehovah, Yahweh is light. Ja se merkitsee, että Jahve on valo. So it looked like he had the makings for something really great. Ja näyttää, että hänellä oli aineksia johonkin todella suureen. Thus says the Lord. Näin sanoo Herran. Verse 3. Jae 3. You did say. Sinä sanoi. Woe is me now. Voi minua nyt. Voi voi. Here's where the real secret of the heart of Baruch is revealed. Tässä Baruchin sydämen todellinen tila paljastui. When there's nothing humanly attractive left. Kun ei mitään inhimillisesti viehättävää jäljellä. Why had he followed me, Jeremiah? Miksi hän oli seurannut Jeremiaa? I suppose he thought he would be a second Elijah. Oletti kai, että hänestä tulee toinen Elisa. Niin. He knew the story of Elijah and Elisha. Sillä hän tunsi Elian ja Elisan kertomuksen. He became the servant of Jeremiah. Ja niin hänestä tuli Jeremian palvelija. But inside he thought, I will become a famous man. Ehkä pääsi sisimmässä ajattelin, että minusta tulee kuuluisa mies. But now he saw it all crumbling to pieces. Hän näki kaiken murenevan palasi. You did say. Ja sinä sanoit. And you know what you say, you become. Ja mitä sinä sanot, se sinusta tulee. Woe is me now. Voi minua nyt. The Lord has added grief to my sorrow. Herra on antanut minulle murhetta kipuni lisäksi. It's been enough.
sorrow to walk as a prophet. Tarpeeksi surua vaeltaa profeettana. But now there's no prospect. Mutta nyt ei ole mitään tulevaisuutta. So grief has added to my sorrow. Ja murhetta on vain lisätty suruuni. I fainted in my sighing, I find no rest. Minä olen uupunut huokaamisestani, enkä löydä lepoa. That's what you say to him. Sano hänelle näin. The Lord says thus. Näin sanoo Herra. Behold, that which I have built, I will break down. Katso, minkä olen rakentanut, sen minä hajotan. That which I planted, I'll pluck up even this whole land. Ja minkä olen istuttanut, sen minä revin irti, ja tämä kohtaa koko maata. You know, that's an amazing word. Tämä on hämmästyttävä sana. Because God takes Jeremiah right back to the first chapter. Koska Jumala vie Jeremian aivan kuin takaisin ensimmäiseen lukuun. And God tells Jeremiah about his ministry. Ja Jumala kertoo Jeremialle tämän toiminnasta. And he tells him this. Hän sanoo hänelle näin. I have set you this day over the nations. Minä olen asettanut sinut tänä päivänä yli kansojen. And over the kingdom. Ja yli valtakuntain. Yes, not only nations, but kingdoms. Ei vain kansojen, mutta valtakuntien. And in our day, there are only two kingdoms. Ja meidän päivinämme on vain kaksi valtakuntaa. The kingdom of God and the kingdom of Satan. Jumalan valtakunta ja saatanan valtakunta. I have set you over the kingdom. Olen asettanut sinut yli valtakuntain. To root out, pull down, destroy. Repimään maasta, hajottamaan, hävittämään. To throw down. Pukistamaan. Is that all? Siinäkö kaikki? And to build and to plant. Sekä rakentamaan ja istuttamaan. It was not going to be a negative ministry only. Ei se ollut pelkästään kielteistä toimintaa. And I suppose he'd shared this with Baruch. Ja uskoi, että hän oli kertonut tästä Baruchille. And so he reminds him through the word of the Lord. Mutta muistuttaa hänelle Herran sanan. I'm going to break down and pull down what I plant. Minä hajotan ja murran sen, mitä olen istuttanut. And look at that fifth verse. Ja katsokaapa vielä jaetta 5. Do you seek great things for yourself? Pyydätkö itsellesi suuria? Seek them not. Älä pyydä. Now, think about that then. Sä ajattelet tätä, ystävä. You see, this thing is built into our personality. Tämä on joku rakennettu meidän persoonaamme. It comes from what happened in the Garden of Eden. Se johtuu sieltä, mitä tapahtui Edenin puutarhassa. Ever since self was born. Aina siitä lähtien, kun se itsekäs minä syntyi. We have been a people who are self-seeking. Me olemme omaamme etsiviä. Look what happens in business. Katsokaa, mitä liike-elämässä tapahtuu. There's always a fight in business. On aina tämä taistelu liikkeessä. Between state control. No, hallituksen hallinnan. And private enterprise. Ja yksityisen yrittämisen välillä. This has always been a fight, hasn't it? Se on aina ollut taistelua. Because if a man has a promise of personal reward. Jos henkilöllä on henkilökohtaisen palkkion lupaus. He'll do well. Hän tekee hyvin. He'll give his life for it. Hän antaa elämänsä sen edestä. He is going to get it. Koska hän saa siitä jotain. And we say, well, who would blame him? Ja me sanomme, kuka häntä voisi syyttää? Yes, but that's our philosophy of life. Mutta se on meidän elämän filosofiamme. We are self-seekers. Olemme omaamme etsiviä. But of course there are plenty of laiskalainen. Mutta tietysti on paljon laiskoja. And they not bothered about that. He eivät välitä. But they want to be rich just the same. Mutta kuitenkin haluavat olla rikkaita yhtä lailla. They don't want the effort, but they want the reward. He eivät halua tehdä työtä, mutta ottavat kyllä palkkion. So they say, well, state must own it all. No, että valtion täytyy omistaa kaikki. Let's all have the riches. Omistetaan kaikki nämä rikkaudet. Kyllä, laiskalainen, eikö niin? Yes, it's, whichever way you go, it's the same thing, isn't it? Miten tahansa asiaa tutkii, se on sama. What's there to choose between capitalism and communism? Mitä on siellä valinnanvaraa kapitalismin ja kommunismin välillä? Really, in the final issue, not much. Lopullisesti katsottuna ei paljoakaan. Because we're always seeking for ourselves. Koska me aina etsimme omaamme. Now tell me, why are you a Christian? Miksi olet kristitty, sanotpa? What does it bring you here? Mikä tuo sinut tänne? I know why I first went to church. Tiedän, miksi minä ensi kertaa menin kirkkoon. I was about 16. Olin noin 16. And I'd been, my mother used to drag me to church. Äitini aikanaan minua kiskoi aina mukanaan kirkkoon. When I was younger. Kun olin nuorempi. I hated every minute. Minä vihasin joka minuuttia siellä. But suddenly it all changed. Mutta yhtäkkiä kaikki muuttui. And I wanted to go to church. Ja minä halusin mennä kirkkoon. What do you so keen about going to church for? Miten sinä nyt niin kiinnostunut kirkossa käynnistä olet? Not just once a day, Nelly. Ei vain kerran päivässä. You're going twice a day now. Jopa kaksi kertaa päivässä käytet. And you're sitting in the church there. Ja istut siellä kirkossa. And listening to all the words. Ja kuuntelet kaikkea. What's all this change about? Mikä tämä muutoksen sai? Have you been converted, brother? Oletko tullut kääntymykseen, veli? Well, no, that
that wasn't really the reason. Ei se ollut todellinen syy. There was a young lady sitting up in the choir. Sillä kuorossa istui nuori nainen. And it happened to be the minister's daughter. Sattui olemaan pastorin tytär. Kyllä. And so here I am, very keen Christian. Ja niin, minä olin hyvin innokas kristitty. Yeah. Why are you a Christian? Miksi sinä olet kristitty? What personal gain do you see? Mitä henkilökohtaista voittoa sinä näet siinä? I tell you, friends, it can come a thousand ways, can't it? Voin sanoa sinulle, että se saattaa tulla tuhatta eri tietä. And God in his mercy. Ja Jumala armossaan. He just puts that over it. Vetää tämän sen päälle. And the strips everything away. Ja se repii kaiken pois. And said, you want to follow me? Haluatko vielä seurata minua? All you got left now is me. Kaikki mitä on jäljellä on minä. Still want to follow me? Haluatko vielä seurata minua? You know what happens in some rich family? Tiedätkö mitä tapahtuu jossakin rikkaissa perheissä? And they're all growing up to the best education. Ne kaikki kasvavat parhaalla tavalla koulutettuna. And they're such a noble, fine family. Ne ovat niin hieno perhe. And only the best. Vain parhainta. And then one of the daughters. Sitten yksi tyttäristä. Falls in love with a dustman. Dustman. No, sitten yksi tyttö. Yksi tyttöstä rakastuu sitten tuollaiseen roskien kuljetusmiehen. Yeah. Voi, voi, voi. What a tragedy! Mikä murhe näytelmä. The fine daughter of the house. Hieno talon tytär. And she falls in love with the fellow who collects the rubbish. Ja hän rakastuu mieheen, joka kokoaa roskat pois. This is a great tragedy. Tämä on kauhea murhe näytelmä. Well, I understand it from the rich man's point of view. Ymmärrän sen noin rikkaan näkökannalta. But if that girl is ready to go with that man. Mutta se tyttö on valmis menemään sen miehen mukaan. And the only prospect is rubbish. Ja ainoa tulevaisuuden näkymä on roskaa. There's something pretty good about this. Siinä jotain aika hyvää vai mitä? I'm not suggesting rich girls. En minä ehdota rikkaat tytöt. You should look around for a roskalainen. Että te katselitte ympäriltäne tällaista roskankuljettajaa. That's not what I'm trying to say. Sitä minä en yritä ollenkaan sanoa. But you know, even plays have been written about this problem. Mutta tästä ongelmasta on kirjoitettu jopa näytelmiä. Yes. So we got to be careful, haven't we? Meidän on syytä olla varovaisia, eikö niin? Because what the Lord does, sillä mitä Herra tekee, is we're looking at all these fine promises now. Kun me katselemme kaikkia näitä ihania lupauksia. Ooh, everlasting life. Iankaikkinen elämä. Voi, tohon. And blessing. Ja siunaukset. Healing. Parantuminen. Joy. Ilo. Grace. Armo. Etc. Ja niin edelleen. And then he says, sitten hän sanoo, and nothing. Eikä mitään. Kyllä. You want to follow me now? Haluatko seurata minua nyt? Yeah. Thought you were going to heal me. Ajattelin, että sinä parantaisit minut. Oh, no, I never said that. Ei, en minä niin sanonut. I've got better plans. Minulla on parempia suunnitelmia. And what about the joy? Entäs se ilo? I was in Copenhagen once. Olin kerran Kööpenhaminassa. Preaching with another brother. Saanasi erään toisen veljen kanssa. And one night when my brother was preaching. Eräänä iltana, kun tämä veljeni saarnasi. A young man was converted. Nuori mies tuli uskoon. And his name was Hans Jensen. Hänen nimensä oli Hans Jensen. The next time he preached, another fellow got saved. Seuraan kerran, kun hän saanasi, toinen mies tuli uskoon. And his name was Jens Hansen. Hänen nimensä oli Jens Hansen. Well, my friend came back to Copenhagen 6 months later. Ystäväni palasi Kööpenhaminaan 6 kuukautta myöhemmin. And Hans Jensen was there and Jens Hansen. Hans Jensen oli siellä ja samaten Jens Hansen. And so my friend said. Ystäväni sanoi. Well, who got saved in the meeting 6 months ago? Kuka pelastui kokouksissa 6 kuukautta sitten? Would you like to give a testimony? Haluatko antaa todistuksesi? So, Hans Jensen got niin, Hans Jensen nousi seisomaan. And said how wonderful it was since he became a Christian. Kertoi, kuinka suuremmoista oli, kun hän sai tulla kristityksi. Armoa, iloinen, he had everything. Hän oli saanut kaikkea. And then Jens Hansen got up. Sitten Jens Hansen nousi ylös. He said, this 6 months since I became a Christian. Hän sanoi, että minä 6 kuukautta sitten lähti, kun tulin kristityksi. Has been the most miserable 6 months of my life. Olet olleet elämäni kaikkein kurjimmat 6 kuukautta. Well,
There could be reasons for that, of course. Siihen saattoi tietysti olla omat syynsä. But really, who is showing the better thing, then? Mutta todella, kuka nyt osoitti jotakin parempaa? The one who's following because he's dancing in the sunshine. Hän, joka seuraa sen tähden Jeesusta, että tanssii auringonpaisteessa. Or the other one who's following in the dark. Vai sekö, joka seuraa häntä pimeässä? Hasn't got all the sunshine. Hänellä ei ole auringonpaistetta. Just the Lord. Vain Herra. Nothing else. Ei mitään muuta. Just the Lord. Vain Herra. I think somehow his Christianity may have been a better quality. Minusta jollakin tavalla hänen kristillisyydessä voi olla parempaa laadultaan. Not so much noise as the other one. Ei paljon, niin paljon ääntä kuin siinä toisessa. But noise isn't power. Mutta eihän ääni ole voimaa. Eikö niin? Well, the real heart gets exposed. Todellinen sydän paljastuu. Seekest thou great things for thyself? Etsitkö sinä itsellesi suuria? Don't seek them. Älä etsi. I'll bring evil on all flesh. Minä tuotan onnettomuuden kaikille lihalle, sanoo Herra. And we're moving into that period worldwide, aren't we? Ja me olemme nyt siirtymässä maailmanlaajuisesti siihen vaiheeseen. Judgment is not far away. Tuomio ei ole kaukana. All those beautiful things that are offered in life. Kaikki nuo kauniit asiat, mitä elämässä tarjotaan. All the things which education promises you. Kaikki se, mitä koulutus lupaa. You know, we almost got a war in England. Meillä on melkein sota Englannissa. Because so many things are promised to the teacher. Koska niin monia asioita luvataan opettajalle. And then of course they did a very stupid thing. Ja sitten tietysti tekivät erään typeryyden. They brought in abortion. Toivat abortin. They brought in the pill. Ja sitten nämä ehkäisypillerit. And what's happened in England? Mitä se on tapahtunut Englannissa? Suddenly there's much less children. Yhtäkkiä on paljon vähemmän lapsia. The whole education program shrinks. Koko koulutusohjelma alkaa hajota. Now we've got thousands of teachers with no job. Nyt on tuhansia opettajia ilman työtä. And the heaven they were looking for has become a hell. Ja se taivas, mitä he odottivat, on muuttumassa helvetiksi. And there's much worse ahead of us. Ja paljon pahempaa on vielä edessäpäin. I'll bring an evil on all flesh. Minä tuotan onnettomuuden kaiken lihan päälle. But I'll give you your life for a prey in all places where you go. Mutta silloin minä annan henkesi saaliiksi, mihin sitten menetkin. Oh, what a problem. Mikä lupaus? Cheer up, man. Rohkaisen mielesi, Baruch. At least you'll live. Ainakin sinä pysyt hengissä. And I can imagine him going away from Now voi kuvitella, kun hän lähtee profeetan luota. This is all I've got. Tämäkö on kaikki, mitä olen saanut? I will live to be an old man. Minä elän kyllä vanhaksi. I wish I'd been there. Olisinpa ollut siellä. I'd have all right, Baruch. Sanot, hyvä on, Baruch. At least live. Ainakin elää, kun sulla on siellä tilaisuus. Live for God. Elää Jumalalle. Live as an intercessor. Elää esirukoilijana. Take the history of Muuta historiaa kaikessa ympärilläsi. You know, we try to get people to pray for their nation. Me yritämme saada ihmisiä rukoilemaan kansakuntiemme puolesta. You know what some of them say? Tiedättekö, mitä muutamat sanovat? What's the use of praying? Mitä hyötyä rukouksesta the on? The Bible says things are going to go from bad to worse. Raamattu sanoo, että asiat sen kun menevät vain pahemmaksi. Judgment is coming. Tuomio on tulossa. Why do they talk like this? Miksi he näin puhuvat? Because there's nothing attractive for self-seeking. Koska siinä ei ole mitään viehätystä omaansa etsivälle. What's wrong with these people? Mikä on vikana näissä ihmisissä? Why don't they understand the plans of God? Miksi eivät ymmärrä Jumalan suunnitelmia? Why doesn't every Christian understand? Miksi ei jokainen kristitty ymmärrä? That while we have breath, friends, että niin kauan kuin meillä on henkäys, we can seek the Lord. Me voimme etsiä Herraa. And walk with the Lord. Ja vaeltaa hänen kanssaan. And work with the Lord. Ja tehdä työtä hänen kanssaan. To hinder and destroy Satan's plans. Estääksemme ja tuhotaksemme saatanan suunnitelmat. Seekest thou great things for thyself? Pyydät itsellesi suuria. Seek them not. Älä pyydä. Seek them not. Älä pyydä. Seek them not. Älä pyydä. What shall I do? Mitä minä teen? Seek the Lord. Etsi Herraa. Seek first the kingdom. Etsi ensin valtakuntaa. And then other things will be added to you. Ne muut asiat annetaan sinulle. Hasn't he set before us an eternal hope? Eikä hän ole asettanut eteemme iankaikkisen toivon? The big thing we look for is in the next stage. Suuri asia, mitä me odotamme, on siellä seuraavassa maailmassa. Yes, but I may have to suffer terribly in this stage. Niin, mutta saatan joutua kärsimään kauheasti tässä maailmassa. Yes, but don't you know what it's for? Mutta etkö tiedä, mitä varten se on? It's to prepare us for rulership in the next life. Se valmistaa meitä hallitsemaan seuraavassa elämässä. God has mighty plans in his kingdom. Jumalalla on valtavat suunnitelmat valtakunnassaan. You all know the name of Watchman Nee. Kaikki tunnette Watchman Neen nimen. How many years was that fellow in a Chinese prison? Kuinka monta vuotta tämä mies oli kiinalaisessa vankilassa. I forget now. Minä olen nyt sen unohtanut. But it was well over 20 years. Mutta se oli hyvin päälle 20 vuotta. This teacher.
tämä opettaja. Sitting in prison. Istuu vankilassa. What's he doing? Mitä hän tekee? He's having to translate technical books from English to Chinese. Hän on pakko kääntää teknistä kirjallisuutta englannista kiinan kielelle. Well, thank God somebody was in his meetings taking notes. Kiitos Jumala, että joku oli hänen kokouksissaan, oli tehnyt muistiinpanoja. And this Englishman wrote all the books that are supposed to be by Watchman Nee. Ja tämä englantilainen on kirjoittanut sitten ne kirjat, joidenka oletetaan olevan Watchman Neen puheita. They on. But now Watchman Nee comes out of prison. Mutta Watchman Nee pääsee sitten vankilasta. Oh, good. Miten hyvä. Now he can travel around the world. Nyt hän voi matkustaa ympäri maailman. Preach in all the churches. Saanata kaikissa seurakunnissa. Scoop up the big American offerings. Ja ottaa Amerikasta suuret uhrit. If the churches don't scoop them for him. Ristin. And we want to go the other way. Me haluamme väistää sitä. But that's what's going to produce the real thing. Mutta tämä saa aikaan sen todellisen. So we shall continue now. Jatkamme nyt. Verse 14. Jae 14. They lifted up their voice and wept again. He korottivat vielä äänensä ja itkivät. Here comes the division. Tässä tulee jako. Orpa kissed her mother-in-law. Orpa suuteli anoppiaan. But Ruth clave unto her. Jäähyväisiksi, mutta Ruth riippui hänessä kiinni. You see, Naomi offered no natural advantage. Naomi ei tarjonnut mitään luonnollista hyötyä. But was there to be a spiritual advantage? Mutta olisiko mitään hengellistä hyötyä? If Ruth saw it. Jos Ruth sen näki. Only God could have shown it to her. Vain Jumala oli sen hänelle voinut näyttää. And I think that's where the difference does come in. Ja minä uskon, että tällä kohtaa se ero juuri tulee esiin. Those who look with a natural eye turn away. Ne, jotka katsovat luonnollisin silmin, ne kääntyvät pois. But those who look with a spiritual eye. Mutta jotka katsovat hengellisin silmin, they press through. He jatkavat eteenpäin. Now, what is the difference between these two girls? Mikä on ero näiden kahden tytön välillä? Well, we don't know too much, do we? Emme tiedä kovin paljoa vai mitä. But we do know something from their name. Mutta jotain me tiedämme heidän nimistään. When you take the name of Orpa. Kun ottaa tämän nimen Orpa. It seems to have plenty of meaning. Siinä näyttää olevan paljonkin merkitysmahdollisuuksia. I'll tell you what the name Orpa means. Ja tämä nimi Orpa merkitsee. It means a neck. Se merkitsee kaulaa. Oh yes, you know, some women are very proud of their neck. Jotkut naiset ovat ylpeitä kaulastaan. If they've got a nice skin, etc. Jos on hyvää ihoa ja niin edelleen. Yes, and it also means a mane, like a lion's mane. Ja se voisikin voi tarkoittaa tuollaista niin kuin leijonan harjaa. Yeah, a bit of a mix-up. Harja. Eräänlainen sekoitus, eikö niin? Kyllä. But you can see all the connection. Mutta voitte nähdä kaiketi tämän yhteyden. And there's a third meaning. Sitten on kolmas merkitys. Whatever this means. Mitä se sitten merkitseekin? Nakedness of the mouth. Suun alastomuus. Boy. Well, I don't know exactly what that means. Minä en tiedä tarkalleen, mitä se merkitsee. But I could suggest one or two things. Voin tietysti ehdottaa paria asiaa siihen. Especially when it means neck and lion's mane. Kun on kaula ja niin kuin leijonan harjas. She must have had quite a mouth, this woman. Tällä naisella taisi olla aikamoinen suu. I know that she used it. Tiedän, että hän käytti sitä. Yes, we'll follow you. Kyllä me seuraamme sinua. But there's no natural advantage. Mutta ei mitään luonnollista etua siitä. Oh, nekemin. And she was gone. Ja niin hän oli häipynyt. Well, that was Orpa. Se oli Orpa. But Ruth. Mutta tämä Ruth. Ruth is a different name altogether. Hänen nimensä on aivan erilainen. And very often in the Old Testament. Hyvin usein Vanhassa testamentissa. Names signified the character of the person. Nimet kuvaavat henkilön luonnetta. Many names were prophetically given. Monet nimet annettiin profeetallisesti. And that seems like Ruth's one. Ja näyttää, että Ruthin nimi oli sellainen. Ruth means satisfied. Sillä Ruth tarkoittaa tyytyväinen. Or filled. Tai täytetty. There was no raging desire for satisfaction. Hänessä ei ollut mitään raivoavaa halua saada tyydytystä. There's no self-seeking in this girl. Ei mitään oman etsintää tässä tytössä. Most unusual girl she is. Hyvin epätavallinen tyttö. And so, what happens? Mitä tapahtuu? Well, from verses 15 to 17. Jakeista 15, jakeeseen 17. We're going to come to some of the most remarkable words in the whole Bible. Tulemme jakeisiin, jotka ovat mitä ihmeellisimpiä jakeita koko Raamatussa. One thing is clear, friend. Yksi asia on selvä. When it comes
to a picture of surrender, kun tulee kysymykseen kuva antautumisesta, or submission to the will of another, tai toisen tahtoon alistumisesta, not for self-seeking, ei oman etsimisen toivossa, but for personal devotion, vaan henkilökohtaisen vihkiytymisen tai antautumisen merkityksestä. These next verses, nämä seuraavat jakeet, there are no greater words in the whole of your Bible, ovat niin suuremmoiset, ettei sen ihmeellisempiä löydy koko Raamatusta. The Bible is a book I know, Raamattu on kirja, jonka tunnen. And I can tell you, ja voin sanoa teille, there are no greater words in this book, tässä kirjassa ei löydy tämän suurempia jakeita, a kind of relationship, jotka kuvaavat tällaista suhdetta. But look at the relationship. Mutta katsokaa tätä suhdetta. This is a daughter-in-law and a mother-in-law. Tässä on anoppi ja miniä. Now that's not an easy relationship. Se ei ole mikään helppo suhde. Eikonin, sisaret. You know, sons-in-law and mothers-in-law. Tiedättehän, että vävypojat ja anopit. Well, that can be difficult. Sekin voi olla vaikeata. A lot depends. Paljon riippuu. But it seems to me, mutta minusta näyttää, that the mothers-in-law are very good to their sons-in-law, että anopit yleensä ovat oikein mukavia näille vävyilleen. Because the sons-in-law always making nasty stories about mother-in-law. Koska nämä vävyt aina Always saying unkind stories about, koska vävyt aina puhuvat näitä epäystävällisiä kertomuksia anopeista. Eikö niin? Kyllä. But mothers-in-law never make jokes against the sons-in-law. Mutta anopit eivät koskaan tee kaskuja näistä vävyistään. I remember a friend of mine in England. Muistan ystäväni Englannissa. He said, I have a favorite place in my garden. Hän sanoi, että minulla on oikein mielipaikka puutarhassani. It's down at the end of the garden. Se on siellä puutarhan päässä. It's a deep fish pond. Se on syvä kalalammikko. And I love my mother-in-law so much. Ja minä rakastan anoppiani niin paljon. I'd like to put her in there forever. Haluaisin panna hänet sinne ikuisesti. Voi. Well, there are jokes like this, of course. Tällaisia kaskuja löytyy. And a lot of it is not serious. Ja paljolta osalta se ei ole ollenkaan vakavaa. At least we hope not. Ainakin toivomme niin. Kyllä. And but this other relationship. Mutta tämä toinen suhde. So, daughter-in-law, mother-in-law. Miniä ja anoppi. It's one of the hardest relationships in the earth. Vaikeimpia suhteita koko maan päällä. Now, why is that, friend? Miksi se on niin? Well, let me tell you a little secret, fellas. Minä kerron kaverit teille pienen salaisuuden. While the women are not listening. Saman aikaan, kun naiset eivät kuuntele. Okay, sister, you can go to sleep. Te voitte nyt nukahtaa. Oh, this one has woken up now. Tämä on nyt herännyt. Every woman, jokainen nainen, is like a queen in her own right. On kuin kuningatar. Kyllä. And men are not like this. Miehet eivät ole sellaisia. That's why men can work under each other. Sen tähden miehet voivat tehdä työtä toisillensa alamaisina. You know, in the army you can have a man as a general. Armeijassa voi olla mies kenraalina. And you can have a million men under him. Ja miljoona miestä hänen alapuolellaan. Who will do what they're told. Jotka tekevät niin kuin käsketään. Because he's the one who wears the crown. Koska hän on se, joka pitää kruunua. But you couldn't have an army of women, gentlemen. Mutta ei voisi olla tällaista naisarmeijaa. Because each one in the army would wear their own crown. Koska jokainen armeijassa naista pitäisi omaa kruunuaan. And I'll tell you what I mean in a moment. Ja kerron, mitä tarkoitan aivan kohta. I'm glad the sisters are not listening. Olen iloinen, että sisaret eivät kuuntele, kun puhun tätä. Now, here is a mother, you see. Tässä on äiti. And she has a son. Ja hänellä on poika. Of course, poika, he's the greatest thing under the earth. Tietysti tämä poika on suurin asia maan päällä. But then there arises a difficulty. Mutta sitten nousee vaikeus. Because rakas poika. Sitä, että tämä rakas poika. He falls in love with a young lady. Rakastuu nuoreen naiseen. And she is the queen in her own right. Ja tämä taas on omalla alueellaan myöskin kuningatar. So now you've got two queens with the same point. Nyt samalla pojalla on kaksi kuningatarta. And you'll remember what Solomon said. Ja muistat, mitä Salomo sanoi. Don't try to live under one roof with two women. Älä yritä asua saman katon alla kahden naisen kanssa. It's better to go out and live in the doghouse. On parempi mennä vaikka koiran koppiin. There's more peace out there. Sillä siellä on rauhallisempaa. Well,
Solomon had a thousand, but I don't know how he made it. Salomo oli tuhat vaimoa, en tiedä miten hän onnistui. Kyllä. Now, I'm not speaking against the sisters. Minä en nyt puhu sisaria vastaan. I thank God that he's made women like this. Minä kiitän Jumalaa, että hän on tehnyt naiset tällaisiksi. But, because you can use it the right way, you koska sitä voi käyttää myöskin oikealla tavalla. When I was in business, kun minä olin liike-elämässä, I was just a young man, I'd only qualified. Olin nuori mies, olin vasta saanut tehtäväni. I came into the secretary of a very big office. Oli suuren toimiston sihteerinä. Se oli sellainen toimisto, missä kaikki ovat samassa suuressa huoneessa. And it was a big staff, of course. Ja se oli tietysti suuri henkilökunta. And, there were desks everywhere. Joka puolella oli näitä pöytiä. Paljon miehiä istumassa pöytien ääressä. Ja tietysti minä olin toimiston päällikkö. Minä havaitsin, että siellä oli paljon hankaluuksia. There was no peace among the women. Naisten kesken ei ollut yhtään rauhaa. They fought like cats. Ne taistelivat kuin kissat. Oi. And I thought, what's going on? Ajattelin, mitä täällä oikein tapahtuu. There's something very bad about this office. Jotain on kauheata tässä toimistossa. And I'd never had to do things like this before. Minä en ollut ennen joutunut tällaista tekemään. And then, how do you get peace in an office like this? Ajattelin, miten tällaiseen toimistoon saadaan rauha. And the women are scratching each other's eyes out. And melkein repivät toisiltaan silmät. Suddenly I saw what the problem was. Yhtäkkiä näin, missä ongelma oli. Kaveri, joka oli ollut edeltäjäni, oli tehnyt tyhmän teon. Kaikki miehet olivat hänen alamaisuudessaan. Mutta kaikki naiset olivat yhden naisen alamaisuudessa. Ajattelin, siinä se on. Siellä se koko ongelma on. Minä muutin systeemin. Minä hävitin tämän naiskuningattaren. I put this woman under this man. Ja panin tämän naisen tuon miehen alamaisuuteen. This woman under this man. Ja tämän naisen tuon miehen alamaisuuteen. This woman under this man. Ja tämän naisen tuon miehen alamaisuuteen. This woman under this man. Right through the office. Kautta toimiston. You see what I did, don't you? Näit mitä tein. Every woman wore her own crown. Jokaisella naisella oli oma kruununsa. And immediately there was peace in the whole office. Välittömästi koko toimistossa oli rauha. Paljon rauha! It was marvelous. Se oli hienoa. That's one of the biggest lessons I learned in my life. Sanoin, että se on elämäni eräs parhain läksy, minkä opin. At least in that connection. Ainakin siinä yhteydessä. Now, God has done this for a very special reason. Jumala on tehnyt tämän hyvin erityisestä syystä. And that's why he says that an elder in the church must be the husband of one wife. Sen tähän hän sanoo myöskin, että seurakunnan vanhimman täytyy olla yhden vaimon mies. How would he ever run the church with two queens behind him? Kuinka hän koskaan voisi hoitaa seurakunta, jos hänen takana olisi kaksi kuningatarta? That wouldn't be possible. Se olisi mahdollista. Do you see the situation? Näetkö tilanteen? Here's a daughter-in-law and a mother-in-law. Tässä on miniä ja anoppi. They have both been queen over the same poika. Molemmat ovat olleet saman pojan kuningattaria. Well, the poika is dead. Poika on kuollut. But the relationship is still there. Mutta suhde on jäljellä. And she said, your sister-in-law has gone back to her people and her God. Ja sanoi, että sinun kälysi on palannut takaisin. Return after your sister. Käänny sinäkin hänen kanssaan. In other words. Toisin sanoen. I'm sorry, your rulership has ended. Valitan, että hallitusmahdollisuutesi on päättynyt. So has mine. Niin on minunkin. So we better separate now. Meidän on parasta nyt erota. Tee niin kuin tämä kälytikin teki. Go back and look for another king. Mene takaisin ja etsit uutta kuningasta. Don't go along with me. Älä tule minun mukaan. You know, this could be troublesome for both of us, couldn't it? Tämä voisi olla ongelma meille molemmille, eikö niin? Ystävät, se ei suinkaan ollut. Because something happened in Ruth that day. Sillä tuona päivänä Ruutissa tapahtui jotain. It is the most marvelous thing. Joka on mitä suuremmoisin asia. And the reason I'm telling you all this in ja such detail. Syy, miksi kaiken tämän yksityiskohtaisesti kerron. Is to try and help you to understand. On siinä, että haluan auttaa sinua ymmärtämään. If this daughter-in-law, jos tämä miniä could submit herself, kykeni alistamaan itsensä to her mother-in-law, anopilleen. And just be a little queen. Ja olemaan vain pikkukuningatar. In such a difficult relationship. Niin vaikeassa suhteessa. If she could do that. Jos hän siihen kykeni. How much more. Kuinka paljon enemmän. Shall we submit ourselves to God?
pitäisikään meidän olla alamaiset Jumalalle. How much more shall we submit ourselves to our heavenly bridegroom? Kuinka paljon enemmän meidän pitäisi olla alamaiset taivaalliselle yljällemme? If you had said to Ruth, jos olisi sanonut Ruutille, or to Orpah, tai Orpalle, here is a new husband. Tässä on uusi mies. Submit yourself to him. Ole alamainen hänelle. Yes, they would have both done it at once. He olisivat molemmat olleet heti valmiita. But now there's nothing attractive, humanly speaking. Mutta tässä ei ole mitään inhimillisesti katsoen viehättävää. Is there promise of something to come? Onko lupausta jostain tulevasta? Yes, but who knows? Kyllä, mutta kuka tietää? Who knows? Kuka tietää? Well, does she think that maybe there'll be a husband in Israel? Ehkäpä Ruth ajattelee, että sieltä löytyy mies Israelista. Who knows? Kuka tietää? Now, isn't this what God has done with us, then? Eikö Jumala ole tehnyt näin juuri meille? He's spoken about a reward in heaven. Hän on puhunut palkkiosta taivaassa. What will it be? Mikä se on oleva? Who knows? Kuka tietää? Who knows? Kuka tietää? Nobody knows. Ei kukaan. You may not get anything in heaven. Voi olla, et saa mitään taivaassa. There may be no reward to come. Voi olla, ettei mitään palkkaa tule. Because we've been too selfish living here. Koska olemme eläneet liian itsekkäästi täällä. Yeah, we're coming into heaven. Tulemme taivaaseen. Käymme porteista. Odotamme, että torven soittajat ovat valmiina. Big welcome. Suuret tervetuliaiset. They don't come. Ei heitä tulekaan. We expected the Lord to come. Ja me odotamme, että Herra tulee. Well done, good and faithful servant. Hyvin tehty sinä uskollinen palvelija. Enter into the joy of thy Lord. Käy Herrasi iloon. Mutta hän ei tule ollenkaan. Who knows what you're gonna get in heaven? Kuka sitä tietää, mitä sinä taivaassa saat? You talk as if you're gonna be the king of heaven. Sinä puhut aivan niin kuin sinusta olisi taivaan kuningas. Who said so? Kuka niin on sanonut? What promise is there? Mitä lupausta löytyy? Well, the same sort of promise that Baruch got. Samankaltainen lupaus kuin Baarukille. You'll live. Saat elää. You'll live eternally. Saat elää iankaikkisesti. You get into heaven. Jos pääset taivaaseen. But what about all this big reward? Mutta entäs kaikki tämä suuri palkinto? Well, who knows what you're going to get? Kuka tietää, mitä sinä saat? Can you say to the Lord? Voitko sanoa Herralle? Doesn't matter, Lord. Ei sillä ole väliä, Herra. Submit myself to you. Minä alistun sinulle. Even if there's no reward. Vaikka ei ole mitään palkkiota. Even if you're like a dustman. Vaikka sinä olisit niin kuin roskien kerääjä. Doesn't matter. Ei sillä väliä. It's you that I want. Sinut minä haluan. Your will that I want. Sinun tahtosi minä haluan. Your fellowship that I want. Ja sinun ystävyytesi minä haluan. And they can keep this. Muut saavat pitää. Well, look what Ruth says. Katso mitä Ruth sanoo. Verse 16. Jae 16. Entreat me not to leave your return from following after you. Älä vaadi minua jättämään sinua ja kääntymään takaisin pois tykösi. My word, look at those words, friend. Katso näitä sanoja. Stop asking me to leave you. Lakkaa vaatimasta minua, että lähtisin. You know what our heavenly bridegroom says, don't you? Tiedätte, mitä taivaallinen ylkämme sanoo. I will never leave you. Minä en koskaan jätä sinua. I'll never forsake you. Minä en koskaan hylkää sinua. But follow me and I'll make you a fisher of men. Mutta seuraa minua, minä teen sinusta ihmisten kalastajan. Yes, but here becomes the real thing now. Mutta tässä tulee se todellinen. And there are several things which are so important. Ja siinä on useita asioita, jotka ovat hyvin tärkeitä. Look at them. Katsokaa niitä. Where you go, I will go. Mihin sinä menet, sinne minäkin. Where you lodge, I will lodge. Mihin sinä asetut asumaan, siihen minäkin. Your people shall be my people. Sinun kansasi on minun kansani. Your God, my God. Sinun jumalasi on minun jumalani. Where you die, I will die. Missä sinä kuolet, siellä minäkin. There will I be buried. Ja sinne haluan tulla haudatuksi. Six mighty things. Kuusi valtavaa asiaa. And then the seventh, just to tie it all together. Ja seitsemäs sitten, joka sitoo kaiken yhteen. And the Lord do so to me and more also if anything but death parts us. Herra, rangaisko minua nyt ja vastaa, jos muu kuin kuolema meidät erottaa. Well, you can understand verse 18. Voit ymmärtää jakeen 18, eikö niin? When Naomi saw she was steadfastly minded to go with her. Kun Naomi näki, että hän oli lujasti päättänyt seurata häntä. Then she left speaking with her. Niin hän lakkasi puhumasta siitä. There was no need to say anything. Ei ollut aihetta sanoa enää mitään. Just this little thought in verse 18. Tämä pieni ajatus vain jakeesta 18. The Hebrew means this. Hebrean kieli merkitsee tätä. When Naomi saw that she strengthened herself. Kun Naomi näki, että hän vahvisti itsensä. To go with Naomi. Mennäkseen Naomin kanssa. She didn't say anymore. Hän ei enää puhunut enempää. Steadfastly minded. Lujasti päättäneenä. What is the mind? Mikä on mieli? Is it the intelligence? Onko se äly? No, though it's very intelligent.
Ei, vaikka se onkin hyvin älykäs. The mind is the attitude. Mieli on asenne. It's always seemed a very strange thing to me. Minusta on aina ollut outoa. That our 20th century universities. Että meidän 20. vuosisadan yliopistomme. Are still trying to define the mind. Yhä yrittävät määritellä mieltä. Why don't they read the maker's handbook? Miksi eivät lue tekijän käsikirjaa? And they'll know what the human mind is. Ja niin he tietävät, mikä on ihmisen mieli. It's the attitude. Se on asenne. But it's the attitude that is directed by the heart. Mutta se on asenne, jonka sydän suuntaa. So that when she saw the attitude was in one direction. Ja kun hän näki, että asenne oli yhdensuuntainen. Naomi had the wisdom to shut up. Silloin Naomilla oli viisaus, että hän vaikeni. Yes. Well, now we need to look at the details of this. Meidän täytyy katsoa tämän yksityiskohtia. Because they're too important just to slip over for nothing. Sillä nämä ovat liian tärkeitä mennäkseen noin vain ohi. Remember what I said to you. Muista mitä sanoin. If a daughter-in-law could say this to a mother-in-law. Jos minia voi sanoa näin anopille. How much more should we say it to our heavenly bridegroom? Kuinka paljon enemmän meidän pitäisi sanoa näin taivaalliselle yljällemme? What do you think about the first thing? Mitä ajattelet tästä ensimmäisestä? Where you go, I will go. Minne sinä menet, sinne minäkin. You know, to come to that kind of an answer is not easy, is it? Päästä tuon kaltaiseen vastaukseen ei ole helppoa. But look what happens to any bride. Mutta katsopa mitä tapahtuu jokaiselle morsiamelle. Now I'm so happy for the one that I've got. Minä olen kovin iloinen siitä, jonka minä olen saanut. Because she has done just this. Sillä hän on tehnyt juuri näin. I've noticed something about mixed marriages. Olen havainnut jotain. For instance, esimerkiksi a French girl marries an English boy. Kun ranskalainen tyttö menee englantilaisen pojan kanssa naimisiin. Maybe at the beginning she goes over to England. Ehkäpä alkuun hän tulee mukaan Englantiin. But it won't be very long. Mutta ei mene kovin kauaa. Before both of them are in France. Ennen kuin molemmat ovat Ranskassa. She will get him there. Hän haluaa saada miehensä sinne. Yes. You know, where you go, minne sinä menet, I will take you. Sinne minä vien sinut. Yes. You know what I mean? Ymmärrän, mitä tarkoitan. Now, I have a friend, an English boy. Minulla on ystävä englantilainen poika. He married a Swiss girl. Meni naimisiin sveitsiläisen tytön kanssa. Now, this happened all 12 years ago. Tämä tapahtui 12 vuotta sitten. And they've always lived in Bristol in England. He ovat aina eläneet Bristolissa Englannissa. And I used to say about my friend. Niin minulla oli tapana sanoa ystävästäni. This is the only Englishman I knew. Tämä on ainoa englantilainen, jonka olen tuntenut. Of course there are. Tietysti on muitakin. But the only one that I knew. Mutta ainoa, jonka minä olen tuntenut. That kept his foreign bride in England. Joka on pitänyt vieraasta maasta ottamansa morsiamen Englannissa. Oops. Didn't last. Mutta eipä se kestänyt. Next month. Seuraavassa kuussa. They are moving to Switzerland. He aikovat siirtyä nyt Sveitsiin. Yes. He held out for 12 years. 12 vuotta se mies kesti. But she got it. Mutta vaimo voitti. Yes, where you go, I will take you. Minne sinä menet, sinne minä sinut vien. Yes. But I'm so glad about my wife. Mutta minä olen iloinen minun vaimostani. When God sent me out of Africa. Kun Jumala lähetti minut Afrikasta. Both of us were born down there. Molemmat synnyimme Afrikassa. Marvelous thing happened. Suuremmoinen asia tapahtui. Africa went straight out of our hearts forever. Afrika poistui lopullisesti meidän sydämestämme. And I've often said to my wife. Olen usein sanonut vaimolleni. Hey, when I proposed to you. Kuule, kun minä kosin. If I'd have said to you. Jos olisin sanonut. We'll probably go to cold England. Luultavasti me siirrymme kylmään Englantiin. We'll may go here, there. Ja sinne ja tänne ehkä myöhemmin. She just said. Hän sanoi, doesn't matter where we go. Ei sillä väliä, mihin me menemme. The thing that matters is that we're together. Sillä vain on merkitystä, että me olemme yhdessä. Well, I know it happens with others. Tiedän, että toistenkin kohdalla käy näin. And I know it doesn't happen with others. Ja tiedän, että myöskin näin ei käy toisten kohdalla. It's easier for a husband and wife relationship. On helpompaa miehen ja vaimon suhteelle. But dear friend, mutta rakas ystävä, this is a daughter-in-law, mother-in-law relationship. Tässä on sentään anopin ja minian suhde. And yet we're afraid to say this to the Lord. Ja kuitenkin me pelkäämme sanoa sitä myöskin Herralle. Where you go, I'll go. Minne sinä menet, sinne minäkin. You've only got to say to me, Lord. Sinun tarvitsee vain sanoa minulle, Herra. We're moving to so-and-so. Me lähdemme sinne ja sinne. Yes. Now there can be complications, of course. Siis tässä voi olla vaihtelevuuksia, ongelmia. God has said to some people. Jumala on sanonut jollekin. I want you to follow me out to India. Haluan, että seuraat minua Intiaan. Or Japan. Tai Japaniin. Or who knows where. Tai kuka tietää mihin. And we will work together. Ja me teemme työtä yhdessä. Oh Lord, then I think I'll do it.
Mutta herra, minä en voi tehdä sitä. You look after my old parents. Kuka hoitaa minun vanhempani? And what about all my special training? Entäs kaikki minun erityinen koulutukseni? I trained to work in Finland. Minut on koulutettu työskentelemään Suomessa. And all that will be... Ja kaikki tämä menee tyhjiin. Kaput. Rikki. And what about this and what about that? Entäpä tämä ja tuo? And I've grown up in the ice and snow. Minä olen kasvanut lumessa ja jäässä täällä. I can't live in those hot. En minä voi elää siinä kuumassa ilmastossa. But it's me who's calling you. Mutta minä olen kutsumassa. I'm God. Minä olen Jumala. You think I don't know what temperatures you can stand? Luuletko, että minä en tiedä mitä lämpötiloja sinä voit kestää? I know you are born in freezing. Kyllä, minä tiedän, että olet syntynyt kylmässä Suomessa. But I want to put you in the sunny Sahara. Mutta haluan panna sinut aurinkoiseen Saharaan. And it's so hot, only you can live there. Ja siellä on niin kuuma, että vain sinä voit sen kestää. Shall we go? Lähdemmekö me? You take my arm? Otatko käsivarrestani? No, Lord, thank you. Ei, kiitos, Herra. Well, this has ruined many, many lives of Christians. Tämä on raunioittanut monen kristityn elämän. Yes, where you go, I'll take you, Lord. Minne sinä menet, sille minä otan sinut, Herra. Yes, I will say where we're going. Minä sanon sitten, mihinkä me menemme. Yes, I will have the last word on this one. Minä otan viimeisen sanan tässä asiassa. Now I emphasize this because many have done it. Minä korostan tätä, koska monet ovat näin tehneet. I could tell you some tragedies. Minä voisin kertoa teille murhenäytelmiä. People who have done this. Ihmiset, jotka ovat näin tehneet. People who thought they could tell God where they were going. Jotka ovat luulleet voivansa sanoa Jumalalle, mihin mennään. And they got their way. Ja ovat saaneet tahtonsa läpi. But I saw their lives go into dust. Mutta olen nähnyt myöskin, miten heidän elämänsä on painunut tomuun. You know, the marvelous thing is this. Ja suuremmoinen asia, tiedätkö, on tämä. That even if they went out of the way for 30 years. Että vaikka he olisivat menneet pois tieltä 30 vuotta. When they do what Naomi did. Kun he kuitenkin tekevät, mitä Naomi teki. Rise from the place where they are. Nousevat siitä paikasta, missä ovat. And get on the way to return to the will of God. Ja lähtevät tielle palatakseen Jumalan tahtoon. God can take them again, even then. Jumala voi silloinkin vielä ottaa heidät uudelleen käsiinsä. He's a wonderful Lord, you know. Hän on ihmeellinen Herra. People tell me. Ihmiset sanovat minulle. You know, if you miss God's original call. Jos kadotat Jumalan alkuperäisen kutsun. You can never be used the same. Et koskaan voi olla samalla tavalla käytössä. You only get a second best after that. Saat vain toiseksi parhaan tehtävän sen jälkeen. It's not true, friend. Se ei ole totta, ystävät. It's not true. Se ei ole totta. And I'll tell you why it's not true. Ja kerropa, miksi se ei ole totta. Because when people say that, kun ihmiset näin sanovat, they're looking at themselves instead of the pot. He katsovat itseensä eikä saven valajaa. Let me remind you. Sali minun muistuttaa. The potter was making that vessel. Kun saven valaja valmisti astiaa. He found he couldn't do with it his original plan. Ja havaitsi, ettei voikaan toteuttaa alkuperäistä suunnitelmaansa. Because of the character of the clay. Sen saven luonteen tähden. He just scrapped his mind. Hän hetkeksi pani sen syrjään. But then he came back. Mutta että hän palasi uudestaan he siihen. The same clay. Otti tämän saman saven. And according to his skill, ja oman taitonsa kykynsä mukaan. He made it another vessel. Hän teki siitä toisenlaisen astian. Listen to what Jeremiah says. Kuule, mitä Jeremia sanoo. As pleased the potter. Niin kuin se savan valajalle oli mieluista, otollista. He didn't make another vessel. Hän ei tehnyt toista astiaa. But that was a big disappointment. That was a big disappointment. Se oli suuri pettymys. Tervetuloa. He made a vessel that pleased the potter. Hän teki sellaisen astian, joka miellytti savenvalajaa. Think of that, friend. Ajattele sitä. And what pleases the potter is what's best. Ja se, mikä on savenvalajalle mieluista, se on parhainta. Then I'll close. Tähän päätän. Because I hear all the hooters blowing. Kuulen kaikki nämä pillit soimassa tälle. Yeah. Where thou goest, I will go. Minne sinä menet, sinne minäkin. Are you ready to come to this? Oletko valmis käymään tähän? Yes, you see, I warned you, didn't I? Minä jo varoitin sinua, eikö niin? This will not be a Bible study where we put nice simple little points. Ei tämä ole raamattu tunteja, jossa panemme yksinkertaisia otsikkoja. I don't want to send you home Saturday with a big head. En minä halua lähettää sinua kotiin vain suuripäisenä. But with something that changes your direction. Vaan mukanasi jotain sellaista, mikä muuttaa elämäsi suuntaa. I mean, it gives you a big heart. Joka antaa sinulle suuren sydämen. Hallelujah. Let's pray. Nyt rukoilemme.
Dear Lord, we just want to say thank you. Rakas Herra, haluamme sanoa kiitos. That you love us with an everlasting love. Että rakastat meitä iankaikkisella rakkaudella. It's an amazing thing to us. Se on meille hämmästyttävä asia. That you care so much about us. Että sinä niin paljon meistä välität. That you have drawn us into a relationship with yourself. Että olet tuonut meidät yhteyteen kanssasi. Far more important. Paljon tärkeämpää. Far more precious. Paljon kallisarvoisempaa than anything between Ruth and Naomi. Kuin mikään, mitä oli Ruthin ja Noomin välillä. And yet we don't have even the devotion she had. Ja kuitenkaan meillä ole sitä antautumista, mikä Ruthilla. Well, Lord, will you speak very loud to us? Herra, puhu sinä meille oikein kuuluvasti. Help us to put to death that self-seeking. Auta meitä panemaan kuolemaan se oman etsiminen. You know how often the spoils of the relationship between us. Tiedät, miten usein se tuhoaa meidän suhteemme. We want you to do this and that. Haluamme sinun tekevän sitä ja tätä. But it's not for your glory. Eikä se olekaan sinun kunniaksesi. It's only for ours. Vaan meidän. And you've got no interest in that. Ja sinä et ole siitä kiinnostunut. You are the bridegroom, not us. Sinä olet ylkä, emme me. Hallelujah. Thank you for the time when we found you as Savior. Kiitos siitä hetkestä, jolloin löysimme sinut vapahtajaksi.